kaikille. Minun nimi on Oona Tikkaa ja olen ollut täällä Humakissa lehtorina jo yli 15 vuotta ja välillä tehnyt kaikenlaista muuta hommaa kuvataiteilijana. Ja tämä menetelmävideo tekeminen on sinänsä mulle nyt hyvin sellaista läheistä hommaa, että olen juuri jättänyt väitöskirjani esitarkastukseen, jossa muun muassa tätä osallistuvaa havainnointia käytiin menetelmänä. Mun väitöskirja on taiteellinen väitöskirja, mikä tarkoittaa sitä, että menetelmien käyttö ja se toiminta on ehkä hieman erilaista kuin sitten taas muiden alojen väitöksissä. Mutta totta kai taiteellisessa tutkimuksessakin täytyy pystyä perustelemaan ne löydöksensä ja menetelmänsä ja muuta. Mutta mä oon hyödyntänyt tätä osallistuvaa havainnointia tosiaan tällaisessa, mä oon kerännyt tämmöisiä pieniä outoja kokemuksia arjen keskellä. Mä oon kerännyt kokemuksia, joita mä oon itse kokenut ja sitten mä oon haastatellut ihmisiä heidän kokemuksistaan, koska nämä omat kokemukset kertyy vähän liian hitaasti. Niitä ei voi tilata semmoisia outoja hetkiä arjessa, vaan niitä sitten vaan silloin tällöin syntyy. Ja mä havainnoin tietysti tätä omaa kokemusta. Siinä oli läsnä muitakin ihmisiä, aina jos sattui joku tällainen pieni lipsahdus, että sä vaikka luulet jotakuta ihmistä toiseksi, tai näitä pieniä, mitä nyt arjessa tapahtuu, sanot jotain hölmää jollekulle, kun et on muistanut jotain aiempaa tapahtumaa tai jotain pientä. Eli tässä oli ihmisiä mukana näissä mun havainnointikohteissa, mutta mä havainnoin lähinnä sitä tapahtumaa ja miten mä itse reagoin siinä. Eli nämä ihmiset näki mut vaan tapahtumaan yhtenä osallistujana, eivätkä he tienneet, että mä teen mitään väitöskirjaa. Ja tässä suhteessa mä en näe siinä mitään eettistä ongelmaa, koska mä tosiaan tarkkailin enemmän itseäni ja omia reaktioitani. Mutta tosiaan sitten, jos tutkitaan ihmisten toimintaa, niin totta kai on tärkeää, että he on tietoisia siitä, että he ovat tutkimuskohteita. Ja se, mikä mun mielestä osallistuvassa havainnoinnissa on hieno asia, on se, että siinä nimessä on jo tämä osallistuva. Sillä kaikenlainen havainnointihan muuttaa sitä havainnon kohdetta. Sen on tiennyt jo muinaiset antropologit, jotka on tehnyt näitä heimotutkimuksiaan, mutta se nyt on saanut uudenlaista ja erilaista vahvistusta ehkä nykyisistä kvanttifysiikan tutkimuksista siitä, miten se havainnointi vasta lukitsee sen tapahtuman. Ja sen takia on hyvä, että osallistuva havainnoinnin nimessä lukee on se osallistuva. Tämä voi olla tosi eri tasosta toimintaa. Voi olla sellaista hyvinkin kärpäsenä katossa maiseen havainnointiin pyrkivää passiivista, jossa se tutkijahenkilö vaikuttaa mahdollisimman vähän tapahtumien kulkuun. Ja sitten jos sitä ajattelee semmoisena janana, niin toisessa ääripäässä on sitten jo melkein tämmöinen toimintatutkimus, jossa se tutkija ottaa aktiivisen suhteen niihin tapahtumiin ja jopa niin kuin vaikuttaa siihen, että ne menisi tiettyyn suuntaan. Ja sitten samalla tutkijana tarkkailee, mitä tapahtuu. Ja tämä toimintatutkimus on ihan oma menetelmänsä, että se ei ole niin kuin automaattisesti siellä janan toisessa päässä. Tarkoitin vaan, että toisessa on se kärpäsenä katossa ja toisessa voi olla hyvinkin aktiivinen toimijuus. Ja sillä tutkijalla on vähän niin kuin kaksoisrooli. Se on siellä tapahtumien keskipisteessä ja varsinkin jos ne on ihmisiä tai joku ihmisyhteisö, kenen toimintaa hän tarkkailee, niin hän on osana sitä, mutta sitten toisaalta hän on myös tutkija.
Ja tämmöinen havainnointi on tietysti aina subjektiivista. Mä huomaan eri asioita kuin joku toinen mun vieressä. Kiinnitän huomiota eri asioihin, plus tietysti kun mä vielä tulkitsen niitä mun tutkimustuloksia. Mä tulkitsen niitä vähän eri tavalla kuin eri taustoista lähtöisin oleva tutkijakaveri tuossa vieressä. Mutta se ei välttämättä ole ongelma, tämä asia, kun se tiedostetaan. Nykyään tieteessä laajemminkin pidetään tämmöistä objektiivisuuden vaatimusta aika mahdottomana, joka aiemmin on ollut niin kuin tieteen tekemisen peruskriteeri ja nykyään kyseenalaistettu. Et ehkä tuolla jossain oikein kovissa tämmöisissä luonnontieteissä, kuten vaikkapa jossain fysiikassa, sillä tutkijan omalla taustalla ja persoonalla ja koulutuksella ja muulla on vähemmän merkitystä kuin sitten taas tämmöisissä ihmistieteissä ja kulttuurin tutkimuksessa tällaisissa asioissa. Mutta tietenkin tutkijan täytyy tiedostaa se valta, mikä hänellä on, jos hän esimerkiksi julkaisee akateemisen tutkimuksen jostain ihmisryhmästä, niin hän vaikuttaa sitten siihen, että minkälainen kuva siitä ihmisryhmässä maailmaan välittyy, piirtyy. Se on tietysti vain yksi kuva, mutta kuitenkin. Eli se valta-asema täytyy pitää mielessä ja täytyy tietenkin pyrkiä niin kuin totuudellisuuteen. Sen sijaan, että niin kuin liian helposti antautuisi niin kuin esittämään vääristellyn kuvan siitä tutkimuskohteesta. Ja mä en tarkoita nyt sellaista, että tarkoituksella vääristellään, vaan myös sitä, että tehdään se tutkimus vähän laiskasti, annetaan omille ennakko-oletuksille liikaa valtaa ja tämmöistä, jolloin se vääristyy. Välillä on tietysti vaikea tietää, että koska tällaiseen sortuu ja koska ei. Mutta mä tuun pian siihen, että miten voidaan niinku varmistaa se, että se olisi mahdollisimman tietyllä tavalla totuudenmukaista se tutkimus. Ja kun mä sanoin, että mä havainnoin eri tavalla kuin kaveri tuossa vieressä, niin sitten tosiaan tietysti on se tulkinta. Tämmöisessähän tutkimuksessa ei ole mitään pointtia, jollei sitä kerättyä aineistoa myös tulkita. Ja sitten taas siinä tulkintavaiheessa mä esimerkiksi tällaisena valkoisena varsinaissuomalaisena naisena voin tulkita jotain lausahduksia eri tavalla kuin vaikkapa amerikkalainen mustaihoinen mies tulkitsisi. Ja siinä on tärkeää tietysti tiedostaa se oma positio, jotta voisi vähän niin kuin neutraloida näitä tulkintoja. Ja tosiaan tässähän tietysti tulkinnassa varsinkin se, että on selkeät muistiinpanot tai videoinnit tai äänitteet siitä toiminnasta. Ja sitten sä pystyt selkeästi johtamaan, että koska videon kohdassa 5.37 tapahtuu näin ja toisen videon kohdassa 3.32 tapahtuu näin, niin siitä olen vetänyt johtopäätöksen, että näin. Ja silloin sä voit sä et itse unohda sitä, mistä ne sun ajatukset on tullut. Ja jos joku niitä kyseenalaistaa, niin pääsee askeleelta takaisinpäin sinne sanomaan, että minkä takia olen tätä mieltä. Mutta tosiaan tämmöinen jatkuva itsekritiikki, itsetutkiskelu ja sitten se läpinäkyvyyteen pyrkiminen on tosi tärkeää tässä osallistuvassa havainnoimisessa, niin kaikissa laadullisissa menetelmissä. Niiden omien ennakko-oletusten määrittelemiseksi voisi olla hyvä alussa kirjoittaa vaikka ylös kaikki, mitä tietää ja ajattelee siitä aiheestaan. Aiheet saattaa joskus olla hirveän tuttuja, ehkä jopa liiankin tuttuja. Itse olen tutkinut tätä arkikokemusta ja huomannut, että monesti me ihmiset ei vaan havainnoida asioita arjessa, kun ne on liian tuttuja. Sitten taas toisaalta, jos menee jonnekin
vaikka jonnekin harrastusporukkaan, joka on itselle täysin eksoottista ja ihmeellistä, niin siitä näkee erilaisia asioita, kun ne harrastajat, kenelle se on tuttua. Ja silloin saattaa jopa vähän liioitella sitä eksoottisuutta. Eli se oma suhde siihen tutkimuskohteeseen on tosi tärkeä yrittää niin kuin avata mahdollisimman selkeästi. Totta kai osa siitä on semmoista tiedostamatonta, johon me ei pystytä vaikuttamaan, jota me ei pystytä sanallistamaan. Meillä voi olla esimerkiksi antipatioita tai voidaan olla hyvin ihastuneita johonkin aiheeseen tai tekemisen tapaan tai teemaan niin oikeastaan tiedostamatta tätä. Mutta se, että sitä pitäisi yrittää penkoa, tehdä vaikka joku mindmappi kaikista asioista ja tunteista ja ihan kaikesta, mitä tulee mieleen siihen tutkimusaiheeseen liittyen tai siihen havainnointikohteeseen liittyen. Ja tietysti tärkeää on pyrkiä ymmärtämään se konteksti, missä sitä ilmiötä havainnoi. Esimerkiksi jos havainnoidaan ihmisryhmää, jonkun ihmisryhmän toimintaa, vaikkapa harrastusryhmän tai työporukan, niin no, ensinnäkin ottaa huomioon se, että miten ne ihmiset saattavat muuttaa käytöstään siltä pohjalta, että he tietävät, että tutkija on mukana ja että mitä sille voisi tehdä, että tietysti jos sä olet vaikka osa sitä porukkaa jo valmiiksi ja sut tunnetaan siellä ja sä vaan kerrot heille, että no nyt mä teenkin tutkimusta myös tästä aiheesta, niin se varmasti auttaa. Ja sitten muutenkin se konteksti, että niin kun, minkälaisissa rooleissa ne ihmiset toimii juuri siinä sun tutkimuskohteessa. Ja havainnoinnissa hyvä puoli on mun mielestä se, että siinä saadaan erilaista tietoa, monenlaista tietoa verrattuna siihen, että mitä ihmiset kertoo siitä, mitä he tekee. Eli voi olla hyvä idea esimerkiksi havainnoida ihmisiä jonkun toiminnan ääressä ja sitten vielä lisäksi haastatella. Ja voi tulla ihan mielenkiintoista aineistoa siitä, että miten he itse kuvailevat sitä toimintaansa ja miten tutkija on sen sitten itse nähnyt. Se havainnointi olisikin tärkeä jollain tavalla dokumentoida, niin kuin mä viittasin aiemmin, että se tulkinta olisi läpinäkyvästi toteutettu niistä dokumenteista. Et jos ei sitä ole dokumentoitu juuri mitenkään, niin mihin sä sitten viittaat myöhemmin ja miten sä muistat tutkijana sen, mitä siellä tapahtui. Dokumentoinnin ongelma on tietysti se, että vaikkapa videotilanteesta on siitä hyvä, että sitä voi kelata ja voi näyttää muille ihmisille, että no miten sä tulkitset vaikka tämän kohdan, mitä tässä tapahtuu ja saada vähän tukea omille ajatuksilleen tai kyseenalaistaa niitä jonkun toisen puolesta, jolloin se tilanne säilyy niin kuin tallennettuna paremmin kuin vaikka sun omat pelkät muistiinpanot, mitkä on raaputettu jonnekin muistiviskoon. Mutta toihan on ongelma just tämä kameran läsnäolo. Että sen tutkijan läsnäolo ehkä voidaan vähän niin kuin unohtaa, sitten kun hän on siinä porukassa tarpeeksi ollut, että tarpeeksi tuttu. Mutta se kamera on usein sellainen, että sen, kun se on läsnä, niin me ihmiset käyttäydytään vähän eri tavalla. Ja totta kai sitä voi äänittää, nauhuria voi ehkä pitää paremmin piilossa. Tietysti tutkittaville pitää kertoa, miten se dokumentoidaan. Mutta että vaikka kertoisi äänittävänsä ja se nauhuri olisi piilossa, niin se ehkä tilanne normalisoituu helpommin kuin se, että on mikin kanssa siinä toisten nenän edessä. Mutta nämä on asioita, mitkä pitää tosiaan määritellä tapauskohtaisesti sitten. Ja tämä havainnointi voi olla, kun sitä lähdetään suunnittelemaan, se voi olla strukturoitua tai strukturoimatonta. Eli voi olla selkeä sellainen tarve, vaikkapa, että haluan tutkia asiakaspalvelijoiden elekieltä, kun he kohtaavat asiakkaitaan.
vaikkapa jossain festareilla. Niin silloin se on strukturoitu, on selkeä sellainen asia, mitä halutaan tarkkailla. Ja siihen voidaan tehdä vaikka joku kaavake valmiiksi, että minkälaisia asioita. Jos se on tämä elekieli, niin silloin esimerkiksi puhuttuun kieleen ei niin paljon tarvitse kiinnittää huomioon. Paitsi tietysti, jos sitä elekieltä halutaan suhteuttaa siihen puhuttuun kieleen. Tai sitten voidaan lähteä enemmän sillä, että tutkimuskohteena on esimerkiksi aluksi, että kiinnostaa nähdä, miten vuorovaikutus asiakkaiden ja asiakaspalvelijoiden kanssa tapahtuu. Ja sitten lähdetäänkin sinne hengailemaan jonnekin sinne kaljamyyntitiskille tai minne sitten ikinä mennäänkin. Ja lähdetäänkin sillä tavalla niin kuin ilman valmista struktuuria, että tarkkaillaan, mitä tässä tapahtuu. Ja tarkkaillaan, olisiko tässä jotain pointteja, mistä saisi kiinni, mitkä näyttäytyisi erityisen kiinnostavina ja mistä voitaisiin sitten lähteä eteenpäin tarkentamaan sitä omaa tutkimusta. Ja ei pysty sanomaan suoralta kädeltä, että kumpi näistä olisi parempi. Että sehän on totta, että ihminen ei pysty havainnoimaan tai ei pysty ainakaan tiedostamaan kaikkia asioita, mitä sen ympärillä tapahtuu. Ja tähän menee paljon asioita sivusuun. Että jos se on strukturoitu se homma, niin sitten on helpompi keskittyä niihin tiettyihin asioihin, jotka on etukäteen sovittu. Kun se on strukturoimatonta, niin tapahtuu paljon kaikkia ja sun pitäisi siinä tilanteessa tutkijana niin kuin hoksata, että mikä tästä on oleellista. Se voi olla vähän ahistavaakin. Mutta itse ehkä tykkää semmoisesta, että ensin katsellaan vähän, riippuu tietenkin muutenkin sun ymmärryksestä siitä teemasta. Et ensin katsellaan vähän ja sitten ruvetaan harukoimaan sieltä niitä mielenkiintoisia asioita, joihin ruvetaan kiinnittää enemmän huomioon. Ja tämähän on sinänsä jännittävää, että onko tutkijoita yksi tai useampia. Useampi tutkija, varsinkin tämmöisessä strukturoimattomassa hommassa, on aika haasteellista just tämän takia, että miten se materiaali voi olla yhteismitallista. Strukturoidussakin sillä on tietyt haasteensa, mutta ehkä siinä kuitenkin, jos sovitaan, että tarkastellaan tätä yhtä pientä osaa tästä hommasta, niin on niin kuin mahdollista, että eri ihmisetkin saa samanlaista materiaalia. Ja tietysti jos kyse on siitä, että kuvataan videolle vaikka, niin sittenhän sitä voi olla kuka tahansa melkein kuvaamassa ja sitten se analysoidaan erikseen. Tosiaan varsinkin tähän strukturoimattomaan lähestymistapaan liittyy tällainen hermeneuttisen kehän ajatus, jossa ajatuksena on, että osat voidaan ymmärtää vain osana kokonaisuutta ja kokonaisuus vain osiensa kautta, mikä tarkoittaa tämmöistä kehää, joka ikään kuin lähentyy jotain oikeampaa tulkintaa tai sellaista ei-absoluuttista ainoaa oikeaa tulkintaa, mutta juuri sellaista ei-vääristelevää tulkintaa. Tarkoittaa sitä, että jos me menen sinne festareille vaikka tekemään asiakaspalvelutilanteista tutkimusta, mulla on joku esiymmärrys siitä, mä oon voinut toimia olla siellä asiakkaana tai töissä tai molempia. Ja mä oon voinut ehkä tarkkailla sitä aiemmin. Mulla voi olla vaikka aineistona joku kysely, mikä on tehty jonkun festarin kävijöille, että miten koitte asiakaspalvelun täällä festareilla. Mulla voi olla tällaista, mulla voi olla jotain teoreettista tietoa asiakaspalvelusta vaikka. Ja sitten mä niin kun menen sinne tarkkailemaan ensin vaikka yleisesti sitä kokonaisuutta. Ja sitten mä voin tarkkailla niin kuin jotain tiettyä, vaikkapa näitä eleitä. Ja sitten mä voin vaikka haastatella muutamia asiakkaita ja muutamia asiakaspalvelijoita. Ja tällä tavalla niin kuin ikään kuin syventää sitä kehää. Ja sitten mä saan sitten sellaisen niin kuin tiheän kuvan. Tai sellaisen, että ei se ole vaan niin kuin, että mä käyn joko siellä katselemassa jotain eleitä, tai sitten mä vaan katson jotain tämmöistä mielipidekyselyä ja on sitä mieltä, että jaha, ei ole ollut oikein tyyppäisiä asiakkaat. Sitten mulla olisi vielä tämmöisiä konkreettisia neuvoja
ennen tämmöisen osallistuvan havainnointiprojektin aloittamista. Ja tosiaan ihan ykkösenä olisi tämä esiymmärryksen ja suhteen siihen tutkittavaan ilmiöön mahdollisimman tarkka aukikirjoittaminen. Ja tosiaan, jos on vaikka opinnäytetyöstä kyse, niin sehän voi olla tilattu sillä tavalla, että se oma suhde on siihen aika pinnallinen tai kaukainen vielä. Tai sitten se voi olla just joku sellainen oma kehittämiskohde, mikä on oikein todella rakas itselle. Ja tässä ei vain tietopohja, vaan myös niin kuin tunne liittyen siihen tutkittavaan ilmiöön. Ja mahdollisimman sillä lailla, tätä ei tarvitse näyttää kenellekään muulle välttämättä, mutta mahdollisimman rehellisesti ja avoimesti itselle se, että mikä se suhde on. Sitten pystyy vähän, että jos tietää esimerkiksi, että jotenkin, että mulla on vaikka jotain vastentahtoisia ajatuksia liittyen johonkin tämän ilmiön osa-alueeseen, niin sitten pystyy, että jos ne tulokset esimerkiksi näyttää hirveän negatiivisilta, niin pystyy vähän miettimään, että onko tämä mun tulkinta, niin kuin, miten paljon ne mun aiemmat käsitykset vaikuttaa siihen tulkintaan. Täysin objektiivisiahan emme pysty koskaan olemaan. Sitten olisi tavoitteet. Mä puhuin vaan tästä, että miten strukturoitu se homma voi olla, mutta sehän liittyy myös siihen, että mitä me halutaan tavoitella. Minkä laajuinen se meidän tutkimus on, mikä ongelma sillä halutaan ratkaista, miten paljon tietoa me tarvitaan justiinsa tällä osallistuvalla havainnoinnilla ja miten paljon me haetaan vaikka haastatteluilla tai jollain muulla menetelmällä. Suosittelen usein kyllä käyttämään useita menetelmiä, aina parina, niin toi saa vähän monipuolisemman kuvan siitä aineistosta. Sitten kolmas kysymys olisi taustatiedot, eli mitä ennakkotietoa sä tarvit vielä siitä ilmiöstä ennen kuin sä menet havainnoimaan. Jos se on vaikka joku aivan vieras alakulttuuri tai harrastusryhmä, niin miten paljon sun pitäisi siitä hankkia tietoa? Kannattaisiko vähän lukea, että sä tiedät vaikka se terminologian, jos se on sulle aiemmin vierasta tai muuta? Pitäisikö lukea aiempia tutkimuksia tästä aiheesta? Ja tämä on taas tämmöinen mielipidekysymys, kaksipiippunen juttu, mikä pitää osata vaan sitten perustella. Eli jos lukee kovasti aiempia tutkimuksia, sehän voi alkaa jo värittää vähän liikaakin sitä sun kuvaa, kun sä kuitenkin oot tekemässä juuri tästä tietystä vaikka porukasta tai yrityksestä tai tapahtumasta sitä juttua. Mutta sitten toisaalta, jos sä et tiedä juurikaan niitä taustoja, niin sorruksä sitten jotenkin liian naiveihin tulkintoihin. Sitten tosiaan tämä triangulaatio tai monimenetelmäisyys, että tarvitsetko muita menetelmiä ja mitä menetelmiä ne voisi olla. Ihmisten suhteen esimerkiksi haastattelu ja havainnointi toimii ehkä aika hyvin. Tässä mun väitöskirjassa mä lisäsin just tämän havainnoinnin lisäksi ihmisten haastattelu ja heidän vastaavista kokemuksistaan. Koska ajatus ei kuitenkaan ollut tutkia vaan niin kuin mun kokemusmaailmaa, vaan mä tiesin, että tällaiset arjen pienet keskeytykset on ihan yleisiä. Monet ihmiset kokee niitä. Sen takia otin siihen tämmöisen haastattelun sitten lisäksi. No sitten se kohderyhmä tietysti. No tähän nyt, jos se sun tutkimusaiheessa ajaa tätä jonkun verran, mutta se, että missä ja miten aiot suorittaa sen havainnoinnin? Ja että onhan sulla tarpeeksi aikaa olla niiden ihmisten kanssa, jos tämä on siis semmoinen ihmisten havainnointijuttu. Muutakin voidaan tietysti havainnoida. Että onko tarpeeksi aikaa olla heidän kanssaan niin, että et sä vaan välähdä sinne yhtäkkiä ihan vieraana ihmisenä ja tutkijana. Ja sitten tietää, että no tämä tuli nyt tarkkailemaan meitä tämä tyyppi. Niin toi, se voi olla, että
heidän käyttäytyminen muuttuu kuitenkin sit sen verran, että se ei ole ihan sellaista aitoa kuin jos paikalla ei olisi tutkia ollenkaan. Tätähän nyt ei voi koskaan tietää, mutta yleisesti ottaen, jos on tutumpi siellä porukassa ja viettää enemmän aikaa heidän kanssaan, niin on todennäköisempää, että osittain ainakin vähän unohtuu se, että saat myös tutkia. Ja sitten ne apuvälineet, mitä siellä tilanteessa tullaan tarvitsemaan. Että tarvitaanko vaikka joku ennalta jäsennelty lomake, mihin on helppo nopea kirjoittaa muistiinpanoja. Ja miten se dokumentoidaan. Olisiko joku erillinen kuvaaja tai miten. Vai voidaanko kameraa käyttää ollenkaan ja tämmöisiä asioita. Ja sitten, kun sä menet sinne, sulla on tietenkin kauhean kasasta materiaalia, mitä sä oot dokumentoinut. Ja sitten se pitää jollain tavalla tallentaa ja sillä tavalla helposti analysoitavaan muotoon saattaa. Tai sillä tavalla, että se on selkeästi esimerkiksi päivämäärät ja ajankohdat ja kaikki, että se on sulla hyvässä järjestyksessä tallessa. Eikä vaan sekalaisena vaikkapa muistiinpano pinona. Ja sitten analyysimenetelmiä on tietysti erilaisia. Ja tärkeintä on se läpinäkyvyys, että minkä takia sä vedät tietyt johtopäätökset siitä sun aineistosta. Ja tietenkään siitä ei ole haittaa, jos pystyy keskustelemaan tästä omasta tutkimuksesta myös muiden kanssa, ja vähintään ohjaajan kanssa ja muiden ihmisten, ja varsinkin jos on sitä mieltä, jotenkin se itsekritiikki pitää olla koko ajan lähellä, käden ulottuvilla, ja sen kyseleminen, että miksi näyttää siltä, että mä saan tällaisia tuloksia. Ja jos pystyy sanomaan, että koska näissä kymmenessä lauseessa, mitä jotkut ihmiset ovat sanoneet, niin viitataan melko selkeästi tähän, niin sitten se on aika hyvä. Mutta jos ei pysty selkeästi osoittamaan, että miksi musta vaan tuntuu, että on näin, niin sitten siihen tarvitsisi kyllä saada vähän lisää dataa todistamaan. Kyllähän se tutkijan intuitiokin voi olla monesti oikeassa ja näin johtaa oikeille jäljille, mutta pelkkä se intuitio ja tuntemus ei sitten kuitenkaan riitä. Ja tämä on sellaista niin kuin moni tutkimusmenetelmä, tällaista käsityötä, jonka tekeminen sitten antaa sen taidon ja varmuuden ja toisaalta hyvin tapauskohtaista, että mikä toimii yhdessä tapauksessa ei välttämättä suoranaisesti toimi sitten toisessa.